Niin, nyt kun on kevyellä salaattipitoisella safkaa menty tuossa kuukausi, niin jatketaan hyvällä edelleenkin. Eli salaatit tulee halvemmaksi kuin itse ostaa ja itse pilkkoa. Vaikka se valmis salaatti, se tako, se on ihan helvetin hyvä, mutta ne on 4 € chipa ja niitä kostat monta, niin se on isompi penni. Tässä on nyt ja salatteja, siinä on vasemman puolella proteiinipitoista salattia. En muista määrää, mitä siinä oli, mutta siinä oli aika lailla sitä. Raejuusto ilman muuta, kurkkua, punasipulit löytyy, vähän papuja, maissia, toki tomaatteja, tonnikalaa ja sitten on proteiinipastaa, 60 grammaa proteiinia per 100 grammassa. Että näillä heväillä ja siihen sitten niiden kanssa voi sekoittaa kanaa, kalaa, tonnikalaa. Vai mielikuvitus on rajana näihin kuviin ja näihin tunnelmiin.